Moi ja tervetuloa jälleen Skyblun kanavalle. Tänään katsotaan 40-vuotiaiden ikäluokan SM-kisaa. Studiossa teidän kanssa Mika Ylisaukko-ohjaaja ja pitkästä aikaa Mikko Vamos-Kaikkonen. Moro moro vaan munkin puolesta ja mukavaa tulla pitkästä aikaa vähän äänittää ja katselee muutenkin tätä kisaa, että minkälainen meininki Pikkarilassa. Kyllä, eli jälleen pelataan Pikkaralan tutuissa maisemissa ja rata on toki myös jälleen hieman muokattu, joitakin samoja juttuja kuin mitä oli Pro Tourin kisassa aiemmin tällä kaudella, mutta jotain myös pikkasen erilaista. Ja nythän on siis 4 kierroksen kisa, lähdetään finaalikierrokselle ja meillä on kisan kärjessä tällä hetkellä 2 miestä tasatuloksella, Mika Laikko ja Sami Mäkipörhölä. Sami on kaikille pohjoisen pelaajille jo pitkältä ajalta tuttu, mutta Laikko on ainakin mulle melkoinen musta hevon. Joo, sama homma itsellekin, että Mikan peliä en ole ikinä nähnyt. Sami, Heikki ja Teemu on kaikki mulle tuttuja kavereita, että ihan siisti päästä näkemään, että kovia pelaajia kaikki. Heikki Saunanen ja Teemu Holappa todella pitkän linjan kilpapelaajia, tasaisia varmoja suorittajia. Kyllä, muistaakseni aika pitkälti päkkärimies tuo Heikki taitaa olla. Kyllä sieltä varmaan kämmentäkin nähdään, mutta se on sitten hetken kuluttua. Nyt lähdetään siis väylälle numero 1 Pikkaralassa, vakioväylä. Oikean käden kämmenheitto, vasemmalla auttia, ei pitäisi olla käytännössä ikinä pelissä. Tää on varmaan yksi aina helpoimpia väyliä. Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että jos sulla löytyy semmonen kohtalainen kämmen, niin varmasti avaat kämmenelle, mutta voi olla, että päkkärätäkin tähän nähdään sitten. Kärkikortti. Ensimmäisenä tulee heittämään kokonaistuloksella -14 ripatikkoja edustava Mika Laikko. Laikko on aloittanut viralliset kisat vasta 2019, mutta ilmeisesti lajitaustaa on kuitenkin pidemmältäkin ajalta. Lähtee MD4:lla. Nyt pitäisi vähän uija läpi, ehkä meni pikkusen sisältä, mutta toi on todella hyvä lopputulos tuohon. Kyllä, aina kun pääsee putille, niin se on hyvä. Samalla tuloksella -14 jätkänkiekko edustava Sami Mäkipörhölä. Samilla on aika vahva kämmenheitto myös, että kummaltakin puolelta löytyy. Ja on kyllä ihan oikea urheilija tämä kaveri, että määrä tietoista treeniä viime vuosina jatkuvasti nostanut tasoa. Kyllä, Sami lähtee Firebirdillä, eli vakaalla vähän hitaammalla ja aika hyvä linja, jaksaako ihan sen mutka ohi vielä sieltä. En nyt ihan nähnyt loppuun, mutta se jonkunlaisella putilla on se. Ja kolmantena yhteistuloksella -10 Ähtärin urheilijoita edustava Heikki Saunanen. Heikki on niinku kilpailu ainakin 12 vuotta ja viime vuodelta MP40-sarjan Suomen mestari. Aivan, okei. Eli nyt lähdetään varmasti sitten kärkeä ottaan kiinni ja päkkärillä myöskin, niin kuin vähän arvelinkin tossa, niin lähdetään hakkeen. Toi on kyllä paha mun mielestä toi päkkäri avaus, kun pitää niin myöhään saada sinne taittaa. Kyllä se on vaikea. Oi, toi on pahin mitä voi käy. Aivan horrori. Siis hyvin harvoin näkee, aivan hirvittävän paha lipsaus. Teemu Holappa. Teemu on siis Prodiskuksen tiimissä ja pelaa pelkästään Prodiskuksen kiekoilla. Joo, Teemu lähtee Midarilla hakemaan, eli varmasti koitetaan tätäkin saada sitten vähän siellä myöhempään. Teemu on kyllä hyvä näissä heitoissa, että saattaisi olla aika hyvä lopputulos. En tiedä yhtään. Melkein. Mutta ton kikin jälkeen kuitenkin pääs putille. Toi on paha toi päkkäri, kun sun pitää hakea sieltä vähän niin kuin vasenta laitaa. Sun pitää jopa vähän haastaa sitä, että toisaalta tuo mitä Heikille kävi, niin voi tapahtua päkkärillä. Yhdesti riitiitä nyt sitten. Nyt lähtee riitiin, eli kolmas heitto. Hyvin harvoin tällaista näkee. Pahin mahdollinen. Todella henkisesti äärimmäisen vaikea tilanne. Kierros ei oikeastaan vielä alkanut, kun niin. Tämmöistä. Niin annat heti 2 heittoa hyvää kavereille. Nyt näyttää lupaavalta. Mene. Oi, vähän huono. Mutta joo, no mut siellä kuitenkin näyttäisi olevan kakkosen ringissä sit puttaamassa 4. Mutta on aivan painajaismainen startti. Joo. SM-kisojen kärkikortti finaalikierrossa. Joo, ihan uskomaton kyllä. Tietysti Teemulla on varmaan olisiko joku 15. On se vähän varmaan ylikin jopa. Mene. Ei. Oli kyllä tosi hyvä näkö. Linja oli. Teemu on hirveän hyvä noissa. Nyt olisi tärkeä kyllä. Olisi niinku
todella kova saada se poki tuolla. Tämä on pitkä putti. Ei huono, ei huono. Ei ollut kaukana, ihan pikkusen jäi vaan tehot puuttu. Laikko on sitten niin kuin korin takana oikealla, myöskin kakkosen ringissä, olisiko vaikka joku 12-13 metriä. Varmaan. Oi. Aika kova startti. Nice. Logikki kipoon pohjalle. Siinä otetaan nyt niin kuin kolme heittoa heti saunaseen. Joo. Miten Sami vastaa? Sami on ringissä nyt ilmeisesti ainoana. Joo, olisiko joku 7-metrinen. Tämmönen testeri heti tähän rundin alkuun. Joo, vaatii kyllä keskittymistä, ei ole mikään nosto. Erittäin hyvä osuma. Tosi hyvä putti. Loistava pörö. Toi on se, mitä tähän väylään lähdetään hakemaan, että päästäs avauksella sinne ringin reunamille ja sais sen putin sisään. Mutta en pidä itse mitenkään helppona, koska nyt en ole itse kovinkaan kämmen puolen pelaaja, että kämmen ukoille tää on varmaan enemmän semmonen pakkokakkonen. Joo, kyllä mä sanoisin näin, että haluaa rinkiin päästä, jos vaan siihen peruslinjaan osuu, niin ei ole silleen huolta. Että enemmän se on ehkä rystypuolen pelaajille vähän enemmän sitä tuurimomenttia tossa, kun se pitää liikkua loivemmin oikealle. Joo, se tulee vähän myöhään, niin kuin mainittiin, niin se kääntö sinne oikealle, niin se voi olla, että se pitää olla jopa sitten semmoinen putteri, mikä vaatii sitten jo heti tehoja enemmän, niin sen puolen kämmentä. Kyllä. Heikki Saunanen teki nyt sitten tuplabogin siitä, mutta siitä nyt täytyy vain jollakin tavalla päästä yli. Lähdetään väylälle 2, mikä on Pikkaralan vakiokalustoa. 190 metriä par 4. Alussa vasemmalla autti on hyvin vahvasti pelissä. Ei saa kääntää liian nopeasti, jolloin kikkaappu voi kikata puista auttiin. Tuohon tasanteelle pitäisi päästä ja sitten toinen melkein 100 metriä tuonne greenille. Kyllä, tykkään väylästä. Mun mielestä yksi parhaita par nelkkuja Pikkaralassa. Tää on siis ihan kiinteä Pro-radan kakkonen ja toi avaus se on kuumottava. Sun on pakko lähteä periaatteessa hakemaan sinne oikeelle. Jos sä veät liikaa, niin kuin sanoit, se on puusta autissa. Jos veät liian kaukaa, niin se on kans autissa. Mut varmaan jotain pitkää antsaa haetaan, joka vähän feidaisi sitten lopussa, niin toi on liian sisältä sitten. Toiseksi pahin mahdollinen lopputulos. Että nyt ei edennyt metästä ulos, vaan kikkas sinne puiden keskelle. Mites Sami lähtee nyt Wrightilla hakemaan, elikkä oletaan, että vähän enemmän semmonen ylikääntävä päkkäri. Samillahan on ihan valtavat tehot, että olisi voinut jopa olla aiemmilla kierroksilla heitti kyllä tosi pitkiä avauksia tässä. Katsotaas. Näyttää todella hyvältä. Jep. Ehkä jopa pikkusen reilu antsakulma ei lähtenyt ihan liidolle, mutta loistava lopputulos. Joo, nimenomaan. Ja tuo se, minkä nää haluatkin sen virheen tehdä, että mieluummin vähän yli ja sitten se vaikka vähän kuttaa siihen mestaan. Entäkö liian vähän ja se feidaa auttiin, niin kyllä, kyllä. Toi on ihan pirkkopaikoilla. Ja se on tosta totta, että Sami on kyllä varmasti yksi Pohjoisen Suomen pisimmälle heittäviä pelaajia. Joo, salettiin. Teemu lähtee raseerilla. Hyvän näköinen kanssa, kun vähän tiukka ylläpi. Mahtuu väylään. Aivan täydellinen. Aivan loistava. Heikki Saunanen pelaa Vibram Notchilla. Heikillä on aika eksoottinen sekabagi. Ja tää Notch on uutena ylivakaa, mutta tämä on aika kulunut kappale. Okei. Ei siis mikään nopea kiekko. Aha. Ja sanoa, että ei ole mullekaan ihan tuttuja kiekkoja, mutta nätisti lentää, hieno heitto. Osuu erittäin hyvin väylään, oli tosi alivakaa kiekko, että ei kerännyt mittaa, mutta tuli riittävän pitkälle, että tosta on peleillä. Joo, ja kaikki, jotka on mennyt niin kuin ton puuriviston periaatteessa ohi, niin ne on niin kuin mestoilla siihen, että voi sitä birdia hakea. Laikko on todella pahassa paikassa, tossa näkyy niin siis ykkösväylän kori. Niin syvällä offilla. Tämä kysyy nyt niin kuin mentaalia aika paljon, että vaikka ykkösväylälle sai todella hyvän pörön, mutta nyt on kaksi heittoa poltettu ja ollaan edelleen todella pahassa paikassa. Joo, nyt on niin kuin poki on paras tästä ja sekin vaatii kaksi aika hyvää suoritusta, koska toi lähärkkää ei ole helppo. Siellä yleensä tuulee ja se on vielä aika tiukka ja tämäkään ei ole helppo mitä nyt todellakaan. Nyt osuu täydellisesti aukkoon. Hieno. First Runin PD kääntää aika paljon yli. Vai olisiko tuolla ollut sitten kovaa tuulta, koska nyt päädyttiin edelleen offille tosi pahasti oikealle. Jep. Tuolta voi olla hyvin vaikeita, mutta katsotaanpa Heikin pelin välissä.
DX-rokki. Okei, okei. Elikkä old school ukkeli pelaa näillä old school kiekoilla, eri vakausasteen rokeilla, midariheitot. Täytyy olla vähän alivakaa tuolta, hyvältä näyttää. On. Jaksaako ihan perille? Aika hyvä on. Aivan loistavaa. Vitsi miten hieno heitto. On kyllä hieno. Toi on ringissä. Joo, mä sanoisin, että just tommonen niin kuin old school heitto. Mm-hmm. Kämmen on varmaan tähän se yleisempi lähäri. Kyllä. Uskon, että nähdään Samilta varmaan joku itse asiassa Destroyeri. Joo, matkaa sen verran paljon, että pitää olla vähän nopeampi kuin joku Firebird. Jep, ja tosta kuitenkin paikaltaan saa heittää aika lujasti vielä. Nyt on joku tosi vakaa. Aattele, että pisti paikaltaan sataisen hyssäkämmen. Tuommoinen korkea hyssä. Kyllä. Potkua löytyy. Joo. Samihan on pelannut jalkapalloa jonkun 20 vuotta maalivahtina. Joo. Et siinä mielessä niinku ymmärrettävää, että mistä se pohja tuohon kämmenheittoon löytyy. Kyllä, kyllä, ihan totta. Teemulla on sitten tuttu jokeri Antsa sieltä. Joku basic. Varmaan aika hakattu, mutta ei ihan varma. Olisiko vähän lipsahtanut sormista? Ei ihan onnistunut nyt, mutta tuo on paarin paikalla. Toi on paarin paikalla, joo, siinä vasemmalla. Siitä on aika hyvä hyppy putata alle, mutta pöydiä tosta ei enää valitettavasti tee. Ja tää on Laikolta nyt sen näköinen paikka, että tästä kannattaisi putata väylään mun mielestä, mutta nähtävästi semmoista ei nyt olla tekemässä. Paha sanoa. Koska se rotko on siinä vasemmalla. Kaveri heittää korkealle. Tuli! Oi! Ilmeisesti oli Innovan midari Rat. Ja Teemu on nyt tämmöisellä pitkällä koitolla. Mm. Ja tää on paha, kun sä tänne tuut, niin sä et oikeastaan näe sitä korjaisi kunnolla. Sä näet vähän yläpantaa. Joo. Se on vähän semmonen haku. Ui! Olipa hyvä haku. Oispa mennyt, ois ollut nätti save tosta vielä. Joo. Mutta baari ei ole huono. Tää väylä pelas tälle luokalle keskiarvolla 4.3. 4.3? Kyllä. No, ei huono. Oletin, että olisi ollut jopa ehkä vähän enemmänkin, että ei tää ihan helppo väylä kuitenkaan ole. Joo, mutta toki niin kuin puhutaan kokeneista pelaajista SM-kisoissa. No joo. Että fieldi on ihan tasokas. Tää oli nyt birdiputti, eikö kyllä vaan? Joku 7 ehkä. Nice. Loistava. Loistava bouncebacki. Ensimmäisen väylän jälkeen. Kyllä. Samilla sitten jäi tommonen vitonen haaralle kans. Ja sisään. Erinomainen startti Samilta. Se on aika hyvä kuitenkin, kun ollaan kaksi peräkkäin puttia jotenkin 5-7 metristä ja molemmat sisään, niin sitä tulee aika hyvä semmonen itsevarmuus. Kyllä. Puttiin sitten loppukierrokselle. Versus, että olisit vaikka missannut. Kyllä, kyllä. Ja tupla bogi Laikolle. Tämähän nyt tietysti Samin kannalta passailee kyllä. Nyt on 3 heittoa kaulaa, mutta matkaa on toki aika paljon. Jo vain. Bounce-väylä, myöskin vakiokalustoa, pitkä par 4, mikä ei kyllä... Tai sanotaan, että tässä pitkästä avausheitosta on huomattavasti hyötyä. Jos kaveri on 100 drivilla, niin tää on käytännössä melkein tekemätön birdie, mutta kovempi heittona kaveri voi painaa hyssen se ekan metä yli ja toisen hyssen korille. Autti ei pitäisi olla millään tavalla pelissä vasemmalla, toki niin mä taisin sanoa ykkösväylälläkin. Joo, kyllä näin justiinsa, että se pituus tuo helpotusta siihen lähäriin, mutta nyt pitää muistaa, että siellä on molemmin puolin aika tiheitä mettää. Että jos sä lähdet hakkeen sitä pitkään, niin sit sun pitää olla valmis ottaa se riski, että sä päädyt sinne mettään, ja sieltä ei kyllä sitten heitä oikeastaan muuta kuin upsi. Mä veikkaan, että Sami heittää jotain aika vakaata hysseä, taitaa olla dessu. Hirveen korkea. Joo, yllättävän korkea. Tuleekohan tuo ihan mestolle? Kai se nyt tuli. Aivan täydellinen. Aivan loistava, siis aivan täydellinen paikka. Siitä saa sitten painaa seuraavaa loivaa tai minkälaista hyseriä nyt tykkääkään. Pikkusen hiekalle tuli alas, mutta kyllä mä uskon, että tosta ihan pelaa. Heikki pelaa Champion Bossilla. Myöskin vähän old school kiekko. Se oli ensimmäinen 13 nopeuksinen, mikä tuli markkinoille joskus 10 vuotta sitten. Joo, näin on. Mä itse asiassa nyt muistankin justiinsa, että tämähän on... Katsotaas miten lähtee. Vähän matala. Oi. Taitaa jäädä metään puolelle. Tuu. Siellä näkyy, joo. Ehkä toi upsi. Niin, olen myynyt Heikille pari itse asiassa Feldis bossia joskus back in the days. Nyt mä sen muistin, että Heikki oli kiinnostunut noista bosseista, niin aivan. Niitä varmasti nähdään tänään sitten.
Mikä ProDiscoksella on joku nopea driver? No, Teemu heittää tuota Razeria. Elikkä se on ilmeisesti vähän tämmönen nopeampi. Aika aggressiivinen haku. On. Näytti, että olisi vähän flipannut liikaa ja flippaskin. Ei tajat tulla ihan pelille ennen. Joo, ei sinne jää. Tuolla on vaikeita tai tosi vaikeita paikkoja. Joo, eli tuo on just nyt se juttu, että sun pitää vähän saada se kääntää yli, jos sä haluat sitä pituutta, mutta sitten se riski on, että se päätyy tonne. Siksi se varmaan Samikin heitti noin ylivakaata vaan. Joo. Laikko heittää Hall of Wraithia. Sekin pitäisi olla vähän vakaampi siitä perusfraitista. Myöskin hysseä sinne metän päälle. Potkua on aika kivasti tossa. Mutta ei ollut nyt riittävästi. Ei. Sinne ropisi puihin. Vähän nappasi tonne ylös, mutta tuota tipahti. Mut Sami on nyt oikeesti ihan huippupaikalla ja koska miehellä tehoa löytyy, niin tää on ihan birdimesta. Jep. Kans ylivakalla Dessulla lähtee tää ja selkeästi hyssen kautta. Tuo vaatii kyllä ihan kunnolla potkua. Tuleeko sieltä vielä? No ei ihan riittävästi. Ei ihan riittävästi. Olisiko joku kakkosringin putti? Mutta toi on semmonen heitto, että sä mieluummin missaat se oikealle kuin vasemmalle. Jep. Koska tossa ennen koria vasemmalla on ihan horrori. Jep. Teemulla on joku hyvin haastavan näköinen heitto tulossa. Joo. Tuolta ei tosiaan mukille enää pelaa, mutta jos sen nelosen tekee, niin se on ihan hyvä. Vielä jäi vähän tohon reunaan. Et siinä voi olla taas jotakin pikkusen kikkaheittoa luvassa. Katsotaas. Mitäs Laikko? Sexton Fireellä. Ahaa. On sit jotakin Antsa Flexia vissiin. Okei. Okay. Vai voisko hyss? Mitä? Nyt en kyllä enää. Jonkunnäköinen Flexihaku sieltä tuli. No joo, se on nyt lyhyenä vasemmalla, mutta tosta pystyy semmosen, onksko 50 hysse sitten jäljellä. Ihan parmestol. Ihan varmasti ok. Onko Heikki tullut nyt vähän pidemmälle, kun on alkanut vähän lyhentyä nämä puut tässä? Että ilmeisesti nyt osuu johonkin ja kimpos vasemmalle. Joo. Ei ole tuota edes avoimella vielä. Joo. Obsidianin kiekolla Tremor, myöskin semmonen ylivakaa väylis. On meitsille ihan outoja nämä obsidianit, mutta hauska nähdä, miten ne lentää. Joo, ei oo mullekaan tuttu. Teemulla lähtee kans tästä sitten tuota jokeria liikenteeseen. Teemu yleensä aika hyvin sen handlaa ja jälleen menee ihan kivasti tuohon. Erittäin hyvä. Se on nyt paariputilla siinä. Joo, näin on. Tämähän on silleen aika turvallinen toi lähäre, että siellä on se vastarinne oottamassa. Paitsi jos veät yli oikealle, niin sitten voi rollata pitkäksi. Joo, tuo oli pikkusen näytti, että tuuli painoi sitä ehkä alas. Ja Samilla on tämmönen pitkä koitti. Pääs tosiaan kuitenkin yrittelee, mutta siitä nyt tohon korin taakse pitäisi olla aika helppo partus. Joo. Saunanen puttaa. Onko peräti klassinen First Runin D-Line P2, millä puttaa? Okei. No, nyt ei mennyt pönttöön, mutta ihan uskottavan näköinen haku. Oksat vähän nappas. Kyllä. Hyvä putti ja par. Silläkään ei tosiaan fieldille häviä. Tääkin väylä pelasi keskiarvolla 4.3 heittoa. Joo. Toi on kuitenkin vähän pidempi. Tai pituus ei ole mikään älytön, mutta se avaus ei ole mikään fleksi, vaan se on enemmän semmoinen hysse. Niin. Niin, ja mitä turvallisemmin sä heität se avauksen, niin sitä pitempi se kakkosheitto sulle jää. Niin, totta, totta. Nyt oli hyvä putti. Jep. Mut tietysti hieman harmillinen bogi. Että ei tässä tilanteessa Heikillä ei olisi varaa paljon plussaa enempää tehdä. Ei tosiaan, nyt on aika värikäs alku, että toivottavasti siitä lähtee sitten rullaamaan pöydejä, niin saa nuo alun plussat pois. Samilla oli aggressiivinen runi, kun meni vähän jopa pitkäksi, mutta joo. Ei tosta nyt paljon ole jäljellä, mutta kori on varmaan vähän alapuolella ja sitten tietenkin se alamäki siinä takana saattaa pientä kuumutusta tuoda. Niin, se on aina vähän erilainen kuitenkin tuommoinen rinneputti. Ja Samilla on yleensäkin aika tuommoinen rauhallinen toi rutiini näihin putteihin, että keskittyy hyvin. Siinä. Yes. Niin se pitää ollakin, ettei turhia virheitä johtoasemassa aleta tekemään. Kyllä. No, riittää. Eihän tää. Eli kolme paaria ja Heikille bogi. Sinänsä ihan,
ihan tuota normaali jakauma. Väylä nelonen on sitten pikkasen iisimpi, ei mikään triviaali, että 140 metriä par 4, loppupäässä nousee varmaan 10 ylämäkeen. Et haasteena olisi saada sijoitettua avaus hyvälle paikalle, paitsi näistä nyt ehkä Sami pystyisi hakemaan jo avauksella sinne ylös. On se mahdollista joo, että siellä varmaan on, eikö tämä pelattu Pro Tourilla kans silloin, kun oli niitä MPO-miehiä, niin kyllä. Siellä aika paljon jengi veti tonne ihan putille, mutta joo. Kyllä se vaatii sen 150 ainakin, jos tonne ylös ajot. Kyllä se suurin piirtein sen verran vaatii. Aiot vettää. AJ Dessulla lähtee tämä, eli nyt lähdetään hakkeen kuitenkin ihan kyllä pitkään. Kyllä luulisin näin. Taija palauttaa. Oliko kuitenkin järkipeli vaan oikealle? Taisi niin, olla joo. On se periaatteessa mieluummin oikealle kuin vasemmalle, mutta nyt, nyt meni jo niin kuin melkein korin mittaan ja tuolla on aika ahdasta. Totta, totta. Tässä on ehkä yleensä se järkevä pelikirja, että haluat sen flipata mieluummin liikaa, entä tuonne vasemmalle, kyllä. Koska se on aika paha. Joo. Ellei oikeasti riitä tuonne perille asti, mutta se on aika tosiaan vaatii. Näyttäisi lupaavalta. Osu siihen kulmapuuhun. Toi on, okay. Toi on ärsyttävä puu. Ja toi oli nyt laaseri, eli se on ilmeisesti sitten, olisiko se vähän alivakaampi? Muistaakseni se on semmoinen vähän hitaampi, vähän alivakaampi. Joo. Laikko heittää alivakaalla T-Birdillä. Eli selvästikin yrittää hakea vaan sinne tuota loppupää väylälle oikealle alas. Jep. Aika reilu kulma, mutta kai se otti jonkun pienen ohjauksen tätä puusta, mutta toi on tosi hyvällä paikalla. Toi on ihan hyvä mesta, joo. Et se tosiaan, jos sä saat flipattua sen tonne oikealle kunnolla, niin vaikka se menisi sinne puitten väliin, niin siellä on todennäköisesti kämmenaukkoa, isoa hysseaukkoa tai upsiaukkoa, niin sulla on vielä chanssi siihen birdiin. Tää on taas Vibramin notch, eli sama kiekko, millä heitettiin kakkosväylä avaus, tosi alivakaa. Nyt voi olla vähän ehkä siellä huonommalla puolella. Joo, pikkasen suuntautu. Vähän liian pitkäksi jäi tuohon vasemman puolen mettää ja tosta on aika vaikea päästä. On vaikea joo. Itse on lähtökohtaisesti joka kerta reinillä tuolla, että en vaan saa sitä käännettä, niin tuolta ei ole oikeastaan kuin upsi tai sitten jotain layuppia. Olisiko siellä, okei, lähti kuitenkin sisään kautta. Joo, ja raseerilla, eli nopeita kiekkoa kuitenkin haettiin isoa hysseä. Tuli hyvin. Ihan ok. Pitkää koittoa. Joo, pääsee kokeilemaan, se on hyvä. Laikolla on se Star Rat, eli hidas kiekko Innovalta. Lähdetään tästä niinku etukautta. Tuli läpi! Niin tuli, joo. Siis se heitti suoraan tuohon kulmapuuhun, mutta tuli puhtaasti läpi ja käytännön nosto birdisiin. Siinä oli ihan hyvä. Katsotaanpa miten Heikki tästä nyt jotakin. Rino, eli pikkasen ylivakaa kiekko. Vähän niinku korkee. Kämmen upsi kautta rolleri. Aika hyvä! Aika kivasti asettu. Olikohan se vähän kuin pehmeämpi sitten, kun se tolle? R Pro Rino. Okei, eli Sami on tullut tänne. Eli tää on täällä niinku takaportaiden luona. Tossa on toi aukko. Ei oo liian iso. No ei, että tota, ei ihan täysin kyllä osunut nyt siihen. No ei ihan joo, että rinteen yläosaa. Mutta vähän tarjos kenttämestari erikoista, että jätettiin pikku käppi siihen, mutta tota, ei lunastettu. Oli se varmaan aika ahas. Vaikee pöröputti. Tässä on joku varmaan parikymmentä metriä polvelta. Ei ihan niin paljon, mutta ylä viihti. Okei. Okei, Teemu puttaa kuitenkin nyt seuraavaksi. Tää on birdistä. Joo, birdiputti. Olisiko joku 8-9? Varmaan vähän vaikea näköinen stanssi tuolla alempana, mutta jos sitä hyvin ponnisi. Ei. Ei ollut kaukana. Ei ollut kaukana. Teemuhan on kyllä tosi hyvä puttaa. Kyllä. Se on aika varma. Eikä tuokaan huono tosiaan ollut. Heikin pöröputti osuu oikein hyvin. Hieno pöydi siitä vähän itemmalansi, että oli vaikea paikka, mutta pelimies joo. Veti hienosti mestoille ja värikäs kortti jatkuu. Ja Samilla olisi nyt henkisesti aika tärkeää saada tää sisään, kun oli pikkusen troublesia. Tää kun pistetään sisään, niin sitten ei mitään hätää jatkoa ajatella. Niin, ja ottaen huomioon, että tosta ei kovin kaukana ollut avauksella, että kyllä. Ei nyt haluan varmastikaan missata. Oikein hyvä keskellä. Yes. Hyvä alku Samille. Kyllä, kyllä.
Tämä toki tämä nelosväylä on sellainen, mihin niin jokainen tulee sitä pöröä hakemaan, mutta oltiin Troublesissa, saatiin seivattua 4-2 alle, on hyvä. On hyvä, joo. Ja sieltä lunastetaan. Se oli ihan väylää pitkin pelattu pörö. Ja nyt on sitten takaisin nollissa, kun se kakkosväylän tupla on kuitattu pois. Kato, driveri väärinpä. Se on se itse varma mies. Teemuhan välillä puttailee kiekko väärin. En kyllä tiedä minkä vuoksi, mutta... Sitten väylä 5. Pikkasen kevyempää. 107 metriä alamäkeen. Olisiko vaikka joku 4-5 metriä varmaan alamäkeen. Eli suoraa feidillä tai hysseä. Missään tapauksessa aikaisin ei halua mennä vasemmalle, eikä myöskään saa heittää liian pitkäksi. Mm-hmm. Joskus on heittänyt ihan korille ja se on skipannut tonne, niin tosta 5 metriä korin takana alkaa aika ikävä rinne. Jep. Et periaatteessa helpohko väylä, mutta pitää kuitenkin aika tarkasti kontrolloida loppuun asti se kiekon lento. Joo, ja kyllä tuohon mun mielestä saa kuitenkin ihan heittää. Kyllä, ei se ihan helposti. Varmaan ihan nopeita kiekkoa jengi tähän tarjoaa. Halo Dessu lähtee laikolla. Tärkeä tosiaan se, että se menee perille asti. Et jos se feidaa liian aikaisin, niin se pöydi on saman tien pois pelistä. Tää on aika fiksu. Sopivan leveä, tehoa riittävästi. Ihan jees. On hyvä. Olisiko 6 metriä? Mutta tossa on niinku se samalla tasolla. Korin kanssa ei ole mitään ylämäki, alamäki hommaa. Pitäisi olla aika rutiiniputti. Jep, ja hyvin putannut Mika tämän alkukessin. Niin sitten on taas pöydi. Obsidianin kiekkoa nimeltä Magma. Okay. Vähän ylivakaa. Midari. Okei, eli tää ei oo se sama, millä lähti se kolmosväylän lähäri, vai onkohan? Ei oo. Okei. Aika harvoin näkee midaria heitettävän tähän. Jäi pikkusen vajaaksi. Mutta kuitenkin siinä ringin reunamilla. Jep. Molemmat on hakenut riittävän leveesti, niin ei oo ollut tavallaan tuo sisä pelissä ollenkaan. Se on se pahin virhe, että lipsauttaa aikaisin tuohon vasempaan reunaan ja se menee sinne monttuun. Jep. Sami lähtee MD2, eli kans midarilla. Okei. Aika vakaa ilmeisesti. Aika kevyellä vedolla kuitenkin tuonne perille asti. Vähän liian suora, mutta että tuli nyt kuitenkin tuohon reunaan, että pystyy sitä puttailemaan kyllä. Mut tässä ei ole sinänsä mitään tarvetta ottaa tuota oikean reunan puustoa peliin. Jep. Teemulla raseeri, eli varmaan kans vähän isompaa driverihyssyä. Joo. Ihan hyvän näköinen. Näyttäis lupaavalta. Tule. Siihen... Joo, on aika jees. Oisko ehkä 7-8 ylämäkeen? Varmaan suurin piirtein. Kaikki taitaa olla ringissä. Kaikki on puttaamassa nyt ainakin. Heikki ensimmäisenä. Tässähän nyt on korin takana suoraan semmonen... Pieni pudotus. Joo, ja toi yksi mänty, että ei missään nimessä sinne taakse halua, mutta tässä kohtaa pelaaja varmaan keskittyy pelkästään ketjuihin. Kyllä. Hyvä. Ei vieläkään yhtään paartulosta. Yes. Nyt on kierros nollilla. Hieno pörö. Sami ylämäkeen. Ukasi. Ihan riitä. Vähän näki heti, että pikkusee ujo. Saa nähdä, onko se nyt sitten, jos vähän alkaa johtoa olemaan, niin mennäänkö se vähän silleen ja aletaan vähän turvallisemmin selaamaan, sepä nähdään. Laikon putti, putteri on Discmania Logic. Ilmeisesti aika suora putteri. Joo. En ole itse tuota kokeillut. Kyllä. Hieman vasemmalle, mutta sen verran alhaalla, että pysyy kyllä. Joo, ja hyviä putteja. On. Kaikki on tainnut mennä sisään toistaiseksi. Niin joo. Solidia puttipeli. Ihan, täytyy sanoa, että on jonkin verran... Kuitenkin positiivisesti yllättynyt, kun en tästä Laikon pelistä osannut niin odottaa yhtään mitään. En tiennyt, että minkä tyyppinen hyvä putti tee, mutta riittävän hyvä. Laikkohan ei ole pelannut tosiaan kovin pitkää. Niin, sanoitko sä 2019? Ja oli tosiaan jossakin kirjoitellut, että jonkun verran jännittää nämä kärkikorttihommat. Ja voi olettaa, että ei kameroiden edessäkään ole kovin monesti ollut. Että ihan on kyllä hyvin hanskanut tilanteen toistaiseksi. Kyllä. Väylä numero 6, 191 metriä, par 4, tripla mando, josta pitää pelata läpi. Droppari on tossa vähän ennen porttia, portilta lienee noin, voisiko 50 portilta korille.
Et ensin vaatii hyvän sijoituksen, että pystyy heittämään esteettömästi jatkoheiton, mutta ihan otettavissa oleva birdie, jos siinä avausheitossa onnistuu. Jep. Ja hyvän sijoituksen avauksella ja sen lisäksi aika pitkän heiton. Niin että varmaan, olisiko 140-130 tonne niin kuin sviittiin. Kyllä siitä amatööritiiltäkin pystyy jo hakemaan korille. Tää on hyvän näköinen. Tää on hyvän näköinen, joo. On riittävästi ilmaa alla, että se tulee tuolta puuston yli. Tuli jopa liikaa vasemmalle. Ehkä ihan vähän. Tuo voi olla liian tiukka nyt siihen pöydin. Ilman mandoporttia tuosta voisi heittää yli, mikä on hyvä, että se on se portti tuossa, niin se pakottaa niin kuin pelaamaan väylä. Mutta tuolta oikean puolen metän päältä, kun pääsee jonnekin 90, niin sieltä on tilaa sitten feidata. Mm. Ja siitä amatööritiiltä pystyy heittämään korille, mutta se nyt ei ole ihan triviaali. Tää on champion bossi. Nyt lähti nätisti. Nyt on vähän ilmaa vielä, niin pitäisi olla aika täykkä. Oi, viimeinen latva siellä nyt koppasi sen kiekon ja se näytti, että se ei päässyt liukkaan. Aivan järkittävään paikkaan sinne puntaan. Todennäköisesti. Teemalla kans jälleen kerran raseri. En tiedä, onko hänellä jotakin eri vakauksia noista. Varmaan on. Sinne lähdetään myös oikein. Pikkusen flippaa. Aika hyvin flippaa. Aika hyvin. Nyt vaan alas, ettei mene sinne liian vasuriin. Toi on hyvä. Mestolla, tuo on virkkopaikalla, joo. Kyllä. Samilta mä oletan nyt, että mentäs selkeästi pidemmälle. Kyllä, tuossa olisi niinku mun mielestä ihan mahikset painaa kovaa, koska se on kaveri etu, se heittomitta tässä. Jep. Niin sellainen, mä sanoisin, että suora driveri lämää tonne oikean puolen päälle. Sinne lähtee. Ja nyt ei haittaa, vaikka jäisi vähän tänne oikealle, koska se on sitten suorempi se linja. Tuo on hyvä. Vähän tiukka kulma. Matkaa ei ole enää paljon. Tuossa itse asiassa näkyy 50 tikku jo tuossa ennen porttia. Joo, tonne saa nykäistä ihan kunnolla. Mutta se on niin jyrkkä se kulma, että se joutuu varmaan heittämään kämmen ansa. Jep, jep. Ja tämäkin on vähän liikaa vasemmalla. Joo, tästä ei oikeastaan näe, mutta se lähtee tosi jyrkästi sinne vasemmalle heti tuosta portista. Mut jollain skipillä voi päästä korille. Hyvä, tosi hyvän näköinen linja. Wow. Olipa upea heitto. Aivan loista. Toki matkaa varmaan, luulisin, että on yli 10 vielä, mutta erittäin hyvä. Heikki joutuu heittämään selvästi nyt tuommoisen sijoituksen kämmen zoneella. Todella, todella hyvä sijoitus. Kuitenkin aika aggressiivisesti lähti hakemaan ihan portin. Jep. Nyt ollaan kanssa samanlaista. Ai ai, tää on kyllä aivan liikaa tuolla puitten takana. Tästä ei... Oi, oi, oi. Jäi kuitenkin ilmeisesti, ei ainakaan missannut sitä mandoa. Jokerilla heitti. Ja niin kuin tosiaan maalailinkin, niin Samilla on nyt kämmen antsa. Jep. Varmaan joku aika vakaa kiekko. Ui, kun meni läheltä, joo. Se oli itse asiassa toi Razor Claw 2, eli onko se taktikki? Joo. Joo. Mutta että ei ihan onnistunut, kimpos pikkusen pahaan paikkaan. Ja Heikki on nyt tosiaan aivan loistavalla paikalla tässä täysin keskellä. Joo, tää on ihan sviitissä, älä nyt vedä leviäksi. Yksi puu kierrettiin pikkusen munkilla, mutta ihan hyvä, hyvä lopputulos. Mitä? Pitkä putke sulla. No niin, tää voi vähän jättää. Siinä oli fragment toi heittoputteri, ei sano taas yhden mitta. Okei, sitten Laikko. Glow PA 3. Oi, joo. Erittäin hyvä. Melkein pönttä. Joo, se on se Väinökiekko, niin. Se Glow PA 3. Sami on vähän triki mestassa. Joo, se oli vaikea se lähäripaikka, niin se nyt sitten tuli vähän tänne, mutta kyllä tuosta nelosen pelaa varmasti. Oikein hyvä. Katsotaanpa miten Teemu. Teemu on vissiin tuossa ringin rajalla. Toivottavasti menee. Olisi hyvä palkinto. Oli upea tuo lähäri kyllä. Kympin putti suurin piirtein. Kyllä. Ai että. Loistavaa. Oliko toi Sparta toi puttiputteri? Nyt en ole itse asiassa aivan varma. Mä kuvittelisin, että se olisi. Taitaa se muuten olla, joo. Basic Sparta. Joo. Tuleeko tästä nyt muille sitten paarit? Vaikuttaa siltä. Joo. Kun Heikki oli avauksella vaikeassa paikassa, mutta sen jälkeen sijoitteli hyvin itsensä takaisin. Joo. Peleille. Tää väylä pelasi keskiarvolla 4.4, eli ei helppo tämäkään. Koko kisassa 21 pörö, eli jotain luokkaa 10%. Mm, mm.
Et oikein hyvä kisa väylä mun mielestä. Joo, samaa mieltä, tuo portti sen verran vaikeuttaa sitä. Kyllä, kakkosta. Väylä 7, 161 metriä. Muuten vakio, mutta tässä kisassa pelaa par nelosena, mikä on niinku ihan puhtaasti järkiratkaisu. Tää pelas keskiarvolla 3,7 heittoa. Täysin legitti par nelonen. Joo. Ensin mun mielestä pelikirja on ensin 90 sijoitus tonne oikealle, sen jälkeen kämmehyssää tai ylikääntöä antsaa rystyllä tänne korille. Joo. Et avaus heitolla on tarjolla vaikeita paikkoja sekä oikealla että vasemmalla. Et ensin pitäisi päästä peleille. Joo, just näin. Teemu Roserilla lähtee. Haetaan kuitenkin ilmeisesti vähän pidempään ja luotetaan siihen, että jää jonkunnäköinen scramble, mutta tuo tulee kyllä tosi hyvin, jos se kiertää tosta vielä. Aivan loistava. Siis toi on todella aggressiivinen peli, mutta nyt onnistui kyllä hienosti. Joo, toi on niinku ihan täydellinen. Laikko pelaa MD5:llä. No niin, eli nyt vähän sitten turvallisempaa. Joo, ei varmasti hae edes sinne niinku ränniin. Niin, ja tässähän on silleen, että olisiko se noin 80-90 metriä ennen kuin tuo mettäosuus edes alkaa. Kyllä. Eli tässä ei niinku lähdetty edes pelaamaan väylään. Pelattiin vaan tuonne vasemmalle väylä ulkopuolelle, missä on tilaa, ja sieltä sitten on monia erilaisia tapoja pelata metä ylikorille. Ihan jees. I like. Kyllä. Ratkaisumalleja on erilaisia. Magma on avaus, kiekkovalinta. Oi, se oli vähän liian luja. Joo, nyt jäi tuohon semmoiselle paikalle, että joutuu jotakin vaikeeta heittoa. Okei, Sami hakee kans nyt neotaktikilla. Tää on mulle pikkusen yllättävää. Mä olisin oottanut ehkä semmoista pitkää, tiedätkö? Joo. Ja luottanut siihen kämme-scrampleen sitten. Mutta ne on vaan ne, että sillä pitkällä heitolla sä voit päätyä niin vaikeisiin paikkoihin. Ja toi on täysin varma valinta. Se on vaan avoimella, sit mennään vaan metä yli. Totta. Et tässä kohtaa ratasuunnittelija voisi pikkusen katsoa peiliin, että onko tullut tehtyä hyvää väylä, jos jengi ei edes yritä pelata väylälle. Niin. Mutta nyt laikko veti korkeata hysseä ja päätyi pikkasen vasemmalle. Ei oo välttämättä kovinkaan helppo paikka. Joo, se oli vähän huono se stanssiasento vissiin siinä näytti. Sami paikalta jotain piikkihyssää. Joo, Firellä lähtee sama, millä ykkönen vedettiin se kämmen. Näyttää aika hyvältä. Hyvä, tosi hyvän näköinen. Eikä tulee aika lähelle. Kyllä. Hienoa Sami, aivan loistavaa. Heikki lähtee suunnittelemaan polvelta kämmenheittoa. Joku hidas kiekko kädessä. Jawbreaker zone. Eli se vähän voisi suoristaa. Sen aika hyvä. Hieno heitto. Oi, viimeisen. Siihen jää nyt ehkä kympin. Ehkä kympiputti suurin piirtein. Mutta aivan hyvä heitto, hyvä scramble. Olisiko basic jokeri tai sparta tai jotain jokeri sellaista? Jokerilla lähtee tuttu turvallinen pikku antsa vähän feidaa. Hyvä heitto. Siinä oikein hyvin. Hienosti pelattu väylä Teemulta. Teemullahan on ollut jonkun verran muistaakseni selän kanssa ongelmia. Kyllä. Näyttää pikkusen jäykältä toi liikehtiminen. Joo, tossa oli nimenomaan vähän pahempiakin. Erittäin hyvä haku. Muistelin, että oli ihan hetken niin kuin pois kentiltäkin, että ei pystynyt oikein heittää. Että joo, ei ole tälle vuodelle, että ei mulla kovin montaa kisaa sillä listolla. Joo. Heikin birdie putti. Joo, se oli hyvä kämmen ja ei hirveän monta kierrosta vetänyt toi vähän tuommoinen spinillä, niin kuin Heikki itsekin näytti vähän. Että Andrew Bresnell väpää, mutta hyvin keskelle ja se jää. Jep, hyvin puti tuponut tänne. Ja Teemulla myös. Oikein hienosti pelattu. Joo, hyvä perä. Niin oli. Kolme peräkkäin nyt jo Teemulla. Jep, totta. Laikon par putti. Matkaa ei ole paljon. Hyvin osuu. Jep, varma. Ja Samilla tuli sitten. Tuliko se jopa melkein bullseye? Kyllä. Erittäin hyvin pelattu väylä. Kyllä. Samilta, että se oli se harkittu sijoitus ja sitten vedettiin piikkihyssä kipolle ja nosto kolman. Vakuuttavaa on tekeminen. Väylä 8 on sitten tavallisuudesta poikkeava, pidennetty väylä 151 metriä par 4. Ensin heitetään rystyllä kohtuullisen jyrkkää hysseä. Tavoitteena päästä tähän melko kapealle väylälle, jonka jälkeen tuohon sitten kämmehyseri tai mahdollisesti jopa rystyhysse tuolta oikealta metä yli.
Mahdollisesti. Et tapoja on monia, mutta tosiaan parnelosena vaatii ensin sijoituksen sellaiselle paikalle, mistä sä voit heittää sen jatkoheiton. Joo. Ja myös tuolla korin takana rinteen yläosassa on auttia. Tulee peliin silloin, jos joku heittää jotain aggressiivista metä yli. Nyt nähdään, että lähdetäänkö hakkeen tuosta ikään kuin väylää pitkin. Teemu lähtee laserilla. Joo, kyllä. Oi, oi. Ihan pikkusen puski pitkäksi. Että tuo oli hyvin, hyvin lähellä ollakseen täydellinen, mutta nyt saattaa olla hieman hankala heittopaikka. Tremor, eli Obsidianin ylivakaa väylädriveri. Aika korkea. Vähän sisäkurviin. Menee vasemmalle metsään. Joo. Jonkin verran. Toi on vähän paha tulta, ei oikein voi muuta kuin putota pois. Niin, se on. Et sinänsä mä niinku väitän, että se oli vaan pikkusen early release. Varmaankin joo. Sami hakee Firebirdillä taas sillä samalla, millä on tullut hyvin. Selvästi aika korkea. Korkeampi. Oho, se oli ihan tuon takametäänkin yli. Sinne kolisee, tuli väylän reunaa alas. Aha, okei okay, joo. Eli oikeassa reunassa pikkasen voi olla hankalaa. Laikolla se Hall of Wraith, eli ihan nopea distasepannu. Tosi korkea haku. Haastaa nyt oikean puolen metää yli. Ei päässyt tulee väylä. Saa nähdä miten tosta nyt aukee tota lähäripaikat, että jos se on tosiaan liian täällä, niin siitä ei välttämättä tee mitään, mutta ainakin Teemu on nyt jäänyt ihan tohon mestoille. Selkä menosuunta ja matkaa vielä aika paljon. Midari X. Yy, vitsi miten oi, hieno oi. Heitto. Oho, meinaa kameramieskin saa osansa. Varmaan, tiedätkö, 90 selkä menosuunta Midarilla. Jep, oli kyllä kovaa heitto. Hetkinen, mitä tää Heikki suunnittelee? Siis se on selkeästi väylä ulkopuolella, mutta silti aikoo hyökätä. Joo, aika aggressiiviselta kyllä nyt näyttää, että... Löytyykö väli? Oho. Löytyykö oikeesti väli? Joo. No, jonnekin C2-seen. Aika kova. Niin kuin kuuluu. Jonnekin C2-seen, tommosesta paikasta. Ja mites laikko sitten? Oikealla metässä? Tää lähdetään kessulla. Hyssejä kans sieltä vähän harvinaisemmalta puolelta. En tiedä pääseekö ihan perille, mutta siinä ollaan jossain kakkosringin rajalla. Miten se voi tulla tonne? Nyt mulla nyt jotenkin nyrjähtää aivot, kun se heitti hyssen. Ja sit se tuli kuitenkin enemmän sinne oikein. No, Sami... Sama kiekko. Sami on kuitenkin tommosella avoimella paikalla, että pystyy heittämään ja korkeata hysseä. Firebirdi, riittääkö potkua? Aika pitkä heitto. Aivan kyllä. Mahtava. Siis todella korkea kämmenhyseeri 3 metriä. Kyllä. Tässäpä se nähdään nyt tuo Samin vahvuusta, kun on oikeasti potkua tuossa kämmenessäkin heittää tommosia jyrkkiä paikaltaan, niin yllättävästi helpottuu. Kyllä. Mites Teemu, 4. birdi putkeen? Ei ihan. Sen oli melkein 15 metriä ylämäkeä, niin ei riittänyt ihan. Mutta tota, oli kyllä hyvä haku. Pienestä kiinni. Ja laikollakaan ei ole hirveen helpon näköinen toi asento. Oi. Ei sitä ihan saa nyt sitten kapitalisoitua, mutta aivan mieletön, että pääsi niin vaikeasta paikasta kokeilemaan pöröä. Jep. Ja Heikki on melkein 15. Vähän jäänyt kans tommonen pieni käppi tonne. Mennä sisään aivan keskelle. Kova. Joo, vähän viestääkin tonne rinnin. Eikä edes hypäänny tohon ja täysin keskelle. Nyt on kyllä Heikillä kova tatsi. Pakko on hyökätä ja tällä hetkellä oi, toimii kyllä hyökkääminen. 5 pöröä. Onpa siisti kisa. Erittäin hyvä pörö kyllä. Samilta. 4 alle, 8 väylää ja tuota muutaman heiton kaula. Näyttää todella lupaavalta. Joo, tosi solidi alku. Ei oikeastaan mitään lähelläkään virhettä ollut tai mitään pahempaa, että kyllä tää niinku pakottavaa on. On saatu niinku tosi hyvin kierroskäyntiin ja kaverit ei oo niinku onnistunut kovin paljon iskeä löylyä siinä. Niin. Jep.
Ja Teemulle nostopaar, mikä on sekin kyllä. Toi väylä pelasi itse asiassa tasaan 4.0 keskiarvolla. No niin. Mut sitten on radan helpoin väylä, pakollinen saariväylä. Nousee ylämäkeen, olisiko vaikka 3-3.5 metriä, matkaa ei ole kuin 79. Mutta tossa on sinänsä hauska, että koska heitetään selvästi ylämäkeen, niin tavallaan siihen sivutuuleen, mikä tossa usein on, niin sun pitää tehdä niin kuin mun mielestä valinta, että sä pelaat sitä tuulta vastaan, että pelaatko sä kämmenellä vai rystyllä. Totta, totta. Tässä taitaa olla molemmin puolin kuitenkin auki toi niin kuin hysse sekä kämmen vaihtoehto. Joo, oikealta sitä se on ehkä vähän kapeampi toi. Jokeri X. Aika hyvän näköinen. Aivan loistava. Toi X-jokeri on vissiin vähän suorempi kuin, kuin se vanha jokeri. Et tossa on, on piidi ja se ei feidaa mun mielestä niin jyrkästi. Joo, se oli äsken Teemullakin joku X-malli, se midari antsa. Että... Joo, Samilla on joku kaksimuovinen kiekko. Joo, Envylä lähteli vähän vakaampi. Putteri, onko vähän liikaa oikealle? Tuu nyt sisään. Joo, siis täysin, kuitenkin. Tuleehän se sinne. Täysin suoralta näytti toi kiekko, että se nyt jäi sitten sinne oikealle, mutta on Inessa ja suurin piirtein ringissä. Teemu lähtee jokerilla, nimikkokiekolla. Tämä on varmaan se sama, mitä se on heittänyt jo monessa lähestymisessä. Tuttu ja turvallinen loiva hysse. Ja... Näyttää hyvältä. Kyllä. Oikein kiva pikku skippi ton, ton tuota rungon yli sinne nostolla. Kaksi jokeria siellä bullseissa. Kyllä. Mitäs Laikko? Myöskin heittää jokerilla. Vähän matala, vähän oikealla. Vaatii skippiä. Siinä Samin vieressä. Että on jonkun verran kaverilla tekemistä, mutta kaikilla on ihan mahis. Joo, se on no ihan vähän korotettu kori, ei nyt, ei hirveesti. Joo. Katso miten Sami. Vähän ehkä ei ihan onnistunut. Jos jotakin, niin pari puttia on ehkä ollut Samilla pikkusen tommosia epävarmoja. Oi. Laikko puolestaan naulaa edelleen. No on tommosia siistiä laskevia nautit. Ei uskalla kovaa putata, kun nyt se menee pinnikönä. Oikeesti vaan yksi kauneusvirhe tossa Laikon kiesissä. Muuten olisi niin kuin sama tahti kuin Mäkipörhölä. Jep, just näin. Jäi jo koko heiton päässä. Niin, kyllä. Noin. Pikkusen vaisu, sanotaan näin. Mut riittävä. Täällä sitten. Pari nostopöröä tulos. Kiekko väärinpäin käteen ja pönttö. Eli väylä pelasi siis 2.6 keskiarvolla ja nyt me saatiin 3 pöröä, 1 paari. Pro Tourillahan tähän nähtiin enemmänkin hajontaa silloin. Joo. Siinä oli ne autin rajat pikkusen eri tavalla. Joo, pikkusen pienempi. Niin. Näin, etuisi pelattu. Voi vitsi, kun meni taas nopeasti. Ja tilannehan on se, että Kemin Sami Mäkipörhölä johtaa 2 heitolla tätä Mika Laikkoa. Ja sitten on oikeastaan sen jälkeen onkin toi kolmas sija aika tiukassa. Että siinä on myös kärkikortin ulkopuolella Marko Hämäläinen ja Tapani Aulu ihan podiumkisassa mukaan. Joo, isku etäisyydellä. Mut tulkaapa hetken päästä meidän kanssa sitten katsomaan, miten tämä mestaruus ratkotaan. Kiitoksia tässä vaiheessa.